tehdään tässä he. Tänään tehdään perinteinen makkarakeitto. No ei ole perinteinen makkarakeitto, mitä tänään tehdään. Mutta joka tapauksessa Richard pyysi tekemään makkarakeittoa ja nyt tehdään siitä sitten sellainen variaatio. Elikkä tehdään tommonen gazpacho-makkarakeitto. Eli nyt yhdistetään suomalainen grillimakkara ja espanjalainen gazpacho-keitto. Jos gazpacho nyt ei ole jollekin tuttu, niin se on semmonen espanjalainen kylmänä nautittava tomaattinen keitto. Se voi kuulostaa ehkä vähän oudolta, mutta gazpacho on peräisin Andalusiasta. Ja jos olette nähnyt semmoisen elokuvan kuin Andalusian Dog, niin ymmärrätte, että se kylmä keitto ei oikeastaan ole yhtään outo. Ei siinä sen kummempaa, että mennään katselemaan, mitä me saadaan aikaiseksi. Elikkä lähdetään liikenteeseen tästä gazpacho-keittopohjasta. Otetaan nämä peruskasvikset, mitä me siihen tarvitaan, niin esille. Ja tämä voi tehdä tämä keito hankalasti tai helposti. Että jos me nyt haluttaisiin perinteitä kunnioittaa, niin pitäisi ryöpätä ja kuori noita tomaatteja ja muuta turhanpäiväistä tiipädaapaa. Me ei lähdetä sellaista tekemään ollenkaan. Että me laitetaan nämä kaikki blenderiä ja painetaan nappia, niin sillä pääsee vähän helpompaa. Jos ei blenderiä löydy, niin tämä voi tehdä myös ilman blenderiä. Ihan tämmöisessä pursutin pussissa taputtelemalla noi kaikki raaka-aineet murskaksi, mutta keitosta jää vähän grouvia tällä tyylillä. Sen takia me käytetään nyt blenderiä sitten ihan. Eli tomaatit sinne pohjalle vaan ja sitten mennään käsittelemään paprikaa. Paprikalle ei tarvitse oikeastaan mitään ihmeellistä tehdä, että sitä otetaan noin valkoiset röhnät pois ja noin siemenet voi vähän koputella, niin se on ihan fine. No niin, paprikaa tässä näin. Sitten tää chili, niin siitä ei tarvitse kuttaa nuppi pois, ne voi ne siemenet sinne jättää, niin niistä tulee hiukan sitä tulisuutta sinne. Joo, ja chili ja paprikaa heitetään tonne vaan tomaattien perään blenderiin. Tässä on tää peruspohja, sit me voidaan ruveta vielä hiukan maustamaan tätä. Elikkä tarvitaan puolikas sitruuna, se vaan ihan tonne puristellaan. Koitetaan vähän katsoa, ettei sinne mene niitä kaikkia siemeniä. Ne on sitten vähän epämukavan tuntuisia, jos niitä sinne päätyy kauheasti. Tästä tulee vähän tämmöstä hyvää hapokkuutta sitten tohon ja raikkautta. Sitten ripaus suvalaa, sitten vähän oliiviöljyä pehmentämään tätä kokonaisuutta. Sitten yksi valkosipuli, mielillään kuorittu tässä kohtaa. Sitten loraus paskaa. Voi käyttää mitä tahansa muutakin punaviiniä, mutta tää paska nyt on mun yksi favoritteja, niin mä käytän sitä. Joo, sitten ei muuta kuin painetaan nappia vaan ja blendaillaan noin kaikki tavarat sekaisin. Kyllä ne kaikki sinne sitten tuhoutuu ne tomaatin kuoretkin, mitä me nyt ei kuorittu. Sitten pikainen maistaminen. Katsotaan, että maut on kunnossa. Joo, pikkusen suolaa vielä lisää tässä kohtaa. Ja ehkä pikkunen loraus viiniäkin voisi jatkota. Täyteläisyyttä siihen vähän lisää. Joo, ja ehkä vähän pippuria. Tuosta noin. Sitten vielä viimeinen sekoitus. Ennen kuin laitetaan sipulit sinne. Että noita sipuleita me ei blendata ollenkaan. Että ihan vaan leikataan pieneksi kuutioksi ja heitetään sinne sekaan. Tämä johtuu siitä, että jos sipulin blendaa, niin sitten se maistuu ihan paskalle koko tuotos, että parempi, että se maistuu hyvälle kuin pahalle. Näin minä sen näkisin ainakin. Se on siinä. Se laitetaan jääkaappiin odottelemaan, kun sitä tarvitaan. Että seuraavaksi laitetaan grillaamaan makkaraa. Eli laitetaan nyt ihan ensimmäiseksi toi grilli päälle ylipäätään. Jos ei nyt ole grillimahdollisuuksia, niin nämä makkarat voi kypsentää vaikka uunissa tai pannulla tai mikrossa tai ihan miten tykkää. Mutta grillaus on paras vaihtoehto. Ja sitten tässä grillaamisessa pitää muistaa se, että ei laita ihan liian nopeasti niitä tavaroita sinne grilliin. Ja se saattaa vähän palaa kaikki, jos laittaa liian nopeasti. Oi. Onkohan toi liian kuuma toi grilli, hei? Ei, se on ihan hyvä. Ai herra jumala. Katsotaan pohja. Joo, se on oikein hyvä. Ei tätä voi syödä. Joten odotellaan nyt ihan rauhassa, että se grilli on sopivan lämpöinen, eikä liian kuuma. Mutta tällä välillä me voidaan tehdä tämmönen punaspritz, niin sanotusti.
Eli tähän tulee sitruunamehua tuonne pohjalle ja voidaan pikkuinen siivukin sinne laittaa nyt kun ollaan niin viilillä tuulella. Ja sitten punaviiniä, mitä meillä jäi yli, se pitää nyt juoda äkkiä pois, ettei me huonoksi. Ja lopuksi jotain kuplavettä, soodaa tai vissyä tai jotain. Näitä sitten naukkaillaan, kunnes grilli on sopivan lämpöinen. Sitten siinä samalla, kun punaspritsaatte, niin muistakaa kohennella myös tuulta välillä. Joo, se on nyt semmonen juttu, että grilli on sopivan lämpöinen pikkuhiljaa ja ruvetaan vähän grillailemaan. Tee onkin varmaan aika tuttu homma kaikille, että laitetaan vaan siihen makkarat tuossa noin. Sitten niitä makkaroita voidaan välillä vähän pyöritellä. Sitten kun rupeaa näyttämään siltä. Tässä voidaan jatkaa vielä punaspritsaamista. Jos punaviini loppuu kesken, niin sitten voidaan avata vielä toinen pullo. Se periaatteessa kuuluu tähän grillaamismetodiin, niin se on ihan suvaittavaa. Mutta sitä ei kansi varastella. No niin, makkarat rupeaa olemaan sitten pikkuhiljaa valmiita, niin sitten ei muuta kuin mennään kasaamaan annos. Sitten vielä maistellaan ja arvioidaan annos. Tomaattinen keitto on hempeän voimakas ja pitää sisällään jopa vähän potkua. Makkaran maku tasaantuu keiton aromirikkaaseen atmosfääriin. Ja lopputulos on miellyttävä kokoelma makuja. Kylmä keitto ja kuuma makkara ei kuitenkaan pidä lämpöominaisuuksiaan kovin kauaa. Joten annos pitää nauttia heti kasauksen jälkeen. Tälle annokselle annan 4 tähteä. Oikein hyvä ja kokeilemisen arvoinen, mutta ei nyt mitään mieltä räjäyttävää. No niin, sellainen oli kasvatsu makkara keitto. Toivottavasti miellyttää. Että ei kai siinä, ei mulla muuta. Näkemisiin. Aika hyvin mennä itse asiassa.